EU:n työturvallisuuspalkinto on myönnetty suomalaiselle mobiilipalvelulle, joka parantaa tiedonkulkua rakennuksilla ja edistää siten rakennusturvallisuutta. Tässä ollaan tärkeällä asialla, sillä työtapaturmat ovat Suomessa yleisempiä kuin useimmissa muissa Euroopan maissa. Skanskan rakennuksilla Espoon Leppävaarassa kertyy viikossa 6 huomautusta turvallisuusasioista. Kyseessä voi olla vaikkapa puuttuva suojakaide tai väärin sijoitettu sähkölaite. Työmaalla käytössä oleva sinänsä yksinkertainen mobiilikeksintö nopeuttaa epäkohdista tiedottamista. Firman työsuojelun vastaavalle henkilölle lähetetään viesti siitä puutteesta, että jos on havaittu joku puute siinä. Sen jälkeen hän saa sen kännykkäänsä viestin, jonka hän kuittaa vastaanotetuksi, ja sen jälkeen valvotaan, että se tulee korjatuksi. EU:n juuri palkitsema järjestelmä pienentää onnettomuuden riskiä nopeuttamalla tiedon kulkua. Se, mikä aiemmin hoitui paperilappusilla tai suullisesti, toimii nyt keskitetysti ja sähköisesti myös aliurakoitsijoiden kanssa. Se on vaikuttanut sillä tavalla, että me olemme saaneet nopeasti viestin ja puutteet on korjattu välittömästi. Ei käy niin kuin aikaisemmin, että saattaa mennä monta päivää. Samaa tekniikkaa on käytetty muun muassa Finnairin check-in-palvelussa ja järjestelmän kehittäjä onkin viemässä Suomessa kehitettyä tuotettaan jo hyvää vauhtia ulkomaille. Tästä on runsaasti tullut nyt sitten tiedusteluja ja lentoyhtiöt ihan ympäri maailmaa ovat kiinnostuneet ja samoin rakennusyhtiöt. Lisäpontta markkinoinnille odotetaan tuoreesta EU:n myöntämästä palkinnosta. Suomessakin kehitettävää riittää. Täällä sattuu vuosittain noin 120 000 työtapaturmaa, joista noin 80 on kuolemantapauksia.